vuosien asiantuntija todennut, eikä vain kerran, vaan suorastaan hokemaksi asti. Sveitsi hävisi kaikki alkulohkonsa ottelut. Maalin pelejä voisi sanoa, kun venäläisiä olympiaurheilijoita vastaan takkiin tuli 0-1, Tšekkiä vastaan voittomaalikisassa 1-2 ja 3-5 tappiossa Tanskalle Fredrik Storm iski juuttien viimeisen osuman tyhjiin. Mutta kun piti voittaa, Sveitsi hoiti homman vakuuttavasti. Playoff-karsinnassa uudelleen vastaan asettunut Tšekki kaatui 4-2. Mielenkiintoinen nimi Sveitsin takalinjoilla on Santeri Alatalo. 31-vuotias Alatalo asui Sveitsissä jo pikkupoikana, pistäytyi reilun vuosikymmenen välillä Suomessa ja palasi Sveitsiin 9 vuotta sitten. Käki kellomaan maajoukkueessa, hän debytoi viime kevään MM-kisoissa. Kovan työn tulosti, että joutunut painaa hommia, että kestänyt vähän pidempään kuin muilla. Et on lyönyt läpi. Siis kovan pitkän työn tulos, että on päässyt tähän ja nyt pääsee nauttimaan tästä Sveitsin paidasta täällä kisoissa. Alatalo tuntee oman joukkueensa vahvuudet. Paljon taitoa, hyvät maalivahdit, tosi hyvät, kaksi veskareja, mitkä pystyy vaihtelemaan. Paljon taitoa, taitava nopea joukkue, hyökkäyspäähän vaarallinen ja voi yllättää ihan kenet vaan. Hienolta tuntuu, tulee tosi hyvä matsi. Ootan innolla, että pääsee Suomen kohtaan. Ihan ennakkosuosikkia tässä turnauksessa, tulee hieno matsi, hyvä jääkiekkoottelu. Mielenkiintoista seurata tietysti myöskin Santeri Matin poika Alatalon otteita. Kaukalon ulkopuolella kohuttiin jo ennen ensimmäistäkään ottelua Marko Anttilan ja Juho Olkinuoran matkattua karanteenihotelliin. Toisaalta molemmat herrat on saatu jo takaisin ja jäällä Leijonien peli on etenkin tulosten puolesta kulkenut odotetulla tavalla. Avausottelusta Suomelle kirjattiin vakuuttavasti 6-2 voitto Slovakiasta. Suomen syömähampaina uurastivat ykköskentällisen Teemu Hartikainen ja hattutempun mättänyt Sakari Manninen. Latvia vastaan Suomen otteissa oli havaittavissa pienimuotoista haparointia. Lopulta ratkaisut saatiin takuuvarmalta työmiesosastolta. Maalinteossa onnistuivat varakapteeneista niin Leo Komarov kuin Marko Anttilakin. Kolmannessa ottelussa Suomen hermokontrolli petti. Kahteen ensimmäiseen erään Leijonille kirjattiin peräti 37 jäähyminuuttia, joista Ruotsi rankaisi 3 ylivoimalla. Kolmannen erän tapahtumat kuitenkin muuttivat pelin suunnan täysin. Ensin Teemu Hartikainen ja sen jälkeen Iiro Pakarinen täydensivät Suomen taka-ajon. Tasapelillä varmistui suora puolivälieräpaikka. Yhteen olipa upea kombo. Siinä nähdään tuo kemia. Lopulta Harri Pesosen jatkoaikamaali sinetöi myös lohkovoiton. Leijonalauman menestymistä Pekingin olympiaturnauksessa on turvallista odottaa myös puolivälierässä Sveitsiä vastaan. Joukkue on osoittanut, että se on valmis voittamaan. Tapahtui ympärillä mitä tahansa. Denoni on ollut niin kuin vuosien saatossa aivan loistava ja piti nytkin Tšekkiä vastaan. Pelin heillä oikeastaan ja totta kai vauhtia riittää, että tässä sarjassa pelataan paljon ylös-alaks kiekkoa, ei niin taktista seisomista tavallaan tietyissä tilanteissa. Ja totta kai huippupelaajia, kova sarja täällä on, paikallinen sarja on tietenkin erittäin kova ja paljon pelaajia sieltä. Ja loppuu vielä sen verran, mikä sulla on itsellä terveystilanne tällä hetkellä, kun oli pitkä hoitojaksot, niin voiko siitä jotain kertoa? Joo, no ei, kiitos ihan hyvä, että nyt on suunnilleen vuosi ihan tarkkaa päivää, ei vitti edes muistella, mutta vuosi siitä, kun on kemoterapiat loppunut, 6 kuukauden pitkä kemoterapia ja muuta, ja kiitos, terveys on ollut hyvä, ja totta kai iso kiitos, näin voi television välitykselläkin sanoa niille kaikille henkilöille, ketkä on ollut vähänkin auttanut mua ja ollut yhteydessä siellä, että se on ollut merkittävä itselle ja muuta. Ja vuosipäivän suunnilleen, mutta totta kai vielä mennään 5 vuoteen asti seurantoja ja muuta, mutta hyvällä mallilla ollaan ja jatketaan eteenpäin. Yes, kiitoksia Antti ja koita päästä treeneistä sitten vähän kuikuilemaan tuloksia, niin siellä sä saat vähemmistössä, taidat olla.
Nyt. Kyllä mä oon joo, ja nyt tuota, Rajalan Toni on siellä, että meillä on onneksi, ja Sallisen Jere on tuossa joukkueessa kanssa, ja tuota, Korpikoski, niin tuota, saadaan vähän sitten, tuota, toivottavasti pystytään olemaan vähän vahvoimmalla ja muuta, että, tuota, ja, tai muuten sitten luikitaan treeneistä karkuun nopeasti ja muuta, että tuota, katsotaan miten käy. Olipa hieno.